Tervetuloa polvistumaan seimen äärelle. Luen meille Luukkaan evankeliumista sen 2. luvusta. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian käskynhaltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ja meni verollepanoa varten Juudeaan, Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, Jumalan on kunnia korkeuksissa, maan päällä rauha, ihmisillä, joita hän rakastaa. Tämä on pyhä evankeliumi. Joulun ihmeen äärellä olen usein aika sanaton. Kiitollisuus täyttää mielen. Kirkon tärkein tehtävä on kertoa Kristuksen syntymästä ihmiseksi ja myös niistä tapahtumista, jotka sitä seurasivat, eli hänen kuolemastaan ja ylösnousemisestaan. Joulun kertomuksen lisäksi kerromme siis niistä tapahtumista, jotka liittävät meidät täysivaltaisiksi osallisiksi tähän suureen ihmeeseen. Piispa Teemu Laajasalo puhui itsenäisyyspäivän saarnassaan uskomme samanaikaisuudesta. Uskon totuudet ovat samaan aikaan uskon salaisuuksia. Kristitty uskova on samaan aikaan hurskas tai pyhä, ja kuitenkin hän on samaan aikaan syntinen. Kristus syntyi ihmiseksi ja oli kuin kuka tahansa meistä, mutta samaan aikaan hän kuitenkin oli virheetön Jumala. Ehtoollisleipä on jauhoja ja vettä, ja samaan aikaan se on Kristuksen pyhä ruumis. Tämä uskon perusasioiden samanaikaisuus tai kätkeytyminen vastakohtaansa haastaa meitä jatkuvasti. Totuus ei ole jotain haltuun otettavaa, vaan se pysyy meille salaisuutena. Vaikka kuinka sitä tutkisimme, se pysyy meille edelleen mysteerinä. Meillä on pientä aavistusta joulun ihmeestä, mitä tulee tapahtumaan. Mutta ajatelkaa nuorta teinityttöä Mariaa, jonka harteille Jumala laski koko ihmiskunnan pelastussuunnitelman. Maria otti tehtävän vastaan nöyränä ja teki niin kuin Herra toivoi, sillä hän luotti siihen, että Jumala kyllä pitää huolen omistaan. Ajatelkaa, minkälaisen riskin Jumala otti syntyessään tänne maailmaan pieneksi lapseksi. Mikä tahansa voisi mennä pieleen, kun on kyse ihmisistä. Mutta myös jo silloin, pienenä vauvana, hän oli Herra kanssamme, Immanuel. Hän syntyi tänne kulkemaan rinnallamme, pitämään meistä huolta ja avaamaan meille portin Isän tykö. Älkää siis peljätkö, Kristus syntyy, kiittäkää. Rukoillaan. Ikuinen Jumala, sinä valaisit tämän pyhän yön todellisella valolla. Anna meidän katsella jo nyt
ainoan poikasi kirkkautta. Johdata meidät ikuiseen valoon taivasten valtakunnassa. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka sinun ja Pyhän Hengen kanssa elää ja hallitsee aina ja ikuisesti. Aamen. Taidekappelin väki toivoo kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua ja onnellista uutta vuotta. Me Taidekappelissa emme halua, että kukaan jää jouluna yksin, ja sen takia kappeli on avoinna myöskin joulun pyhinä. Jouluaattona, joulupäivänä ja tapaninpäivänä Taidekappeli on avoinna kello 12–15. Aattona kello 12 meillä on lasten ja perheiden jouluhartaus, ja toki sinne ovat kaikki muutkin tervetulleita. Aattona meillä myöskin on avoinna kappelin leidien jouluinen kahvio. Lämpimästi tervetuloa Taidekappeliin.